Herra, siunattu olkoon tämä maa. Siunattu olkoon tämä kansa. Herra, armahda heitä, jotka kuulemattomina ja sokeina kulkevat. Herra, armahda heitä, että heidän silmänsä avautuisivat, että he näkisivät sinun kirkkautesi, sinun valosi. Armahda heitä, että heidän korvansa kuulisivat, että he kuulisivat sinun sanasi ja sinun tahtosi. Herra, me huudamme sinua. Herra, me huudamme sinua. Pelasta tämä kansa. Herra, sinä Jeesus Kristuksen kaikkivaltias Isä, sinä viisaista viisain, sinä suurista suurin, sinä korkea Herra, Herra Sebaot. Kuule, kun sinua rukoilemme, kuule, kun sinua anomme, Poikasi Jeesus Kristuksen nimessä. Herra, Jeesus Kristuksen Herra, kaikkivaltias, olkoon tämä kansa sinun kätesi johdatuksessa, sinun pyhän henkesi johdatuksessa, ja koskettakoon se heitä, että heidän silmänsä aukeisivat, että heidän korvansa kuulisivat. Herra, armahda heitä, armahda heitä. Näin me huudamme, näin me anomme. Herra, Herra Jeesus Kristus, kuule rukouksemme. Aamen.